Jatka tänne matkaa! Petro takana! Kata pyyvä! Hyvä ajatus, Linneo! Mette hereillä! Hakematella yö ylivoimasi näin.
toimiva, antoi selkeästi pelattavaksi, älä jää sinne syöttövarjoon. Nouse Netta, nouse! Sara! Netta liike! Keskiryhmä tästä ylemmäksi. Mä aloitin vahingossa minuutin etuajassa kuvaus, mä tein tää hittoa. Levelle ja Saara keskemmälle siihen väliin vaan. Me vaan nouse Saara vaan. Eteenpäin Saara, eteenpäin siihen. Siihen.
Kori, maski, hei! Toinen vielä! Pepe, lyö paine! Hyvä mettee! Hyvä mettee, hyvä Pepe! Minuutti kaksi vaan.
Petu käymään täällä sitten. Kun... Tule vaan täällä käymään, tule. Kannattaa teille laittaa. Kata! Alempaalta! Sano jossain vaiheessa Antulle, että omat paikat. Ja huomaatte, että kun sinne mennään lujaan, niin me saadaan aina. Anttu! Tilanteen jälkeen on taas normaaliksi. Painapa sitä niskaselle vähän, mä haluan nähdä niin kuin ihan pienekin. Mä saan tukan pystyyn sillä kivasta. Kohta joku kuvaa. Hei, joku nyt... Jätkö ostaa sille synttärilaiksi ihan koppia? Niitä pipoa, joo. Pekka, sanotko jollekin vaihtopenkiltä, että tulee tänne kuva? Aina vuoroon kuulemaan. Joo, sitä mä lähdin. 10 sekuntia aikaa. Oi. Thank you.
Hei Pekka! Tuossa vaan näet, että 16 minuuttia on tuota akkua jäljellä. Että palloja. Et emme pysty ole sitten teidän takana. Moita! Päällä kataa! Hyvä Eve! Hyvä Eve! Korttia! Kunto on vauhilla! Ja siin tuilattaa vähän! Että olis pikkusen kehokkeelle ja pyytänyt, että sun kautta pystyy pelaamaan. Mene,
Haasta, haasta sitä hyökkääjää vähän! Rontti! Hyvä Emmi, just noin pitää toimia. Hei, voitteko etsiä tähän sen vara-akuun? Tää näyttää, että 8 minuuttia akkua. Eiku, eletäänkö pyhällä hengellä sitten no, loppukun? Ai se oli siellä? Niin se on tuossa. Okay. Joo, mä en muistanut, kun tuon ladata sitä. Nonne. Nyt kerkeet tähän väliin. Missä läi tiivan? No, välillä, mutta se vähän tuuleni ensin. Niin. Miten tää toimii, sen mä muistan. Tässä niinku... Kuulet, että siinä ylhäällä on sit zoomit. Miks tässä lukkii, että 7 minuuttia? No, siinä pitää vaihtaa kun... Aha, okei. Okay. Mirre, huikea oli tuo rohkeus. Tässä on kiva.
älä liikkaa. Pikku maali kohta on hyvä. Ei liikkaa. Kuulitko Mette? Apua. Tässä on 3 minuuttia, että... Vähän.
Sorvettaanko kaksi? Numero oli ja isot hanskat. Viosti itään meidän kolme. Ei tarvinnut liikkua, kun voi olla aina laittaa näin. Joo, se oli vaikea, että se nyt se nyt hiastaa. No joo, se nyt nostaa nyt kymmenen takakulmaa. Ylämäki katoo. Tässä mun... Stoppa. Tää voitko mennä? Mukana! Petra keskemmälle! Loistava Pepe, nyt oli hyvä liike! Samalla, niin. Ekana vaihti linja. Se on ollut tuomari. En minä. Tää on ihan hyvin.
Kaksi yks! Mene Saara, mene! On se varmi! Kato seuraako! Eikä toiseen suuntaan! Kokeile! Siinä hyvä! Siitä voit ottaa! Nyt on alaspäin! Alaspäin, Valkonen! Tätä akkua jälleen. 88 minuuttia. Pidä! Joo, viivi! Siinä on tila! Pepe menee! Pepe! Attu!
hakemaan sitä takaperin kuperkeita hyvin teet. Meri! Sä voit myös käsistä ampua! Mene! Katoppa Meeri, täällä on 3-3! Täällä! Oli jo! Iinä! Nosta juoksemalla! Tule vaan, että kovaa eteenpäin, sinut tilaa hyvin. Ette. Vella hyvin suli sinne keskustaan, tappareiden etupuolelle pelattuna. Mene jo, mene!
Keskellään! Pakki, pakki mukaan! Yhdeksän minuuttia. Kuka tulee sitten jatkamaan kuvaamista? Hyvä Aada! Mitä kukaan
zoomasin tuota äsken, oli ihan paska. No laittaahan. Tuo. Älä pelastavat! Jää halli ja arvelopäin.
jotkut parat. Ei ole jäähallilla, eikä areena, se on siinä välissä. Kontti! Tule nopeasti! Penkillä. Ne on tulossa kentälle, kun laittaa sukat. Thank you.
Ja helppo! Loistava Ronja! Ronja, mikähän kuikku, niin päästään nopeammin kuin näytet kotiin. Nyt on suikkuun menijöitä.
palloronia! Hyvä Irkku! Ups. Yes.
Pyörähtikö Mirkka? Pyörähtikö Mirkka? Mitä? Siinä muutama minuutti on 5 minuuttia, niin... Kun meillä on pelejä, niin ei...
Hyvä Emmi! Me varan ja me vaan! Maalille teki, että tätä jarruta! Pressi! Aada, niinku toi, tossa on toi. Niin meet sinä. Hey!